Moro! Mä oon ja tässä tulee mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet keppijumpasta. Tai pikemminkin siitä kunnissa harjoitetusta tuhleilujumpasta, joka on tämänkin video aihe. Nimittäin Helsingin Sanomat uutisoi viime viikolla, että Keravan kaupunki maksoi yli 10 000 euroa rekvisiitasta paikalliselle yrittäjälle. Ja Uh, tässä on niin monta asiaa väärin, että oikein tiedä mistä aloittaa. No aluksikin uh, tämä hankinta koostui kolmesta osasta. 28 000 euroa hilut meni keppeihin, saatiin vähän reilu 4100 keppiä, karkeasti 7 euroa laaki, uh, saatiin uh, tämmöiset suojapussukat 120 euroa laaki ja sitten uh, kolmen vuoden lisenssi keppijumppavideoihin videoihin uh, ja niihin, uh, siihen poltettiin melkein 60 000. Euroja ja, on tää nyt aika surkuhupaa jos, jos ajatellaan, että tämmöisiä harjavarsia saa, niin kuin Helsingin, Helsingin, Sanomat kysykin toimialajohtaja Tiina Larssonilta keravalta, että kun esimerkiksi 140 senttisiä puukeppejä saa rautakaupasta alle kahdella eurolla, niin miksi se on maksettu melkein seitsemän euroa näistä? Ja vastaus oli se, että kun ne on kustomoituja erikokoisille ja eri-ikäisille lapsille, näin ei mitään harjavarsia, vaan on ihan oikeita keppejä. Ja tota, no voidaan, Ollaan nyt rehellisiä. Ei tämän ikäiset lapset, niillä on ihan se sama, onko laitettu tähän joku kiva pikku päälle, onko ne katkaistuja luudanvarsia vai olisiko käynyt esimerkiksi hakemassa äh, tuota, lähimetsästä äh, pajuja ja, ja tuota, katkunut ne sopivan mittaiseksi kepukoiksi. Ja muistan ajat äh, joskus aikanaan, kun ihan tämmöisiin notkistamisharjoituksiin ja, ja taukojumppiin, niin ei tarvittu mitään erillistä rekvisiittaa tai keppejä, vaan, vaan pystyttiin tekemään haarahyppyjä, punneruksia, kyykkyjä, juostia ja kaikkea muuta. Ihan Ilman mitään tämmöisiä Santonin niin, äh, hankintojakin. No tietenkin kaikki, kaikki ymmärtää, että tämmöiset kustomikepi, no nämä on ihan höpölöpö hommaa. Ja tässä näkyy tämä äh, tämmönenkin tämmönenkin maksaa 120 euroa. josta tätä nyt vertaa vaikka äh, ka, mihin tahansa sojapussi, jonka saa mistä tahansa urheilukaupasta, vaikkapa Salibandimaailmalle tai mille tahansa muulle, niin ei tarvitse maksaa 120 euroa. On kyllä niin vahva kusettamisen maku tässä hommassa. Kun Larson vielä sanoi, että on tehty selvitys ja saatavuudesta, ja kun ei löydy toimittajia tämmöisille keppiuppakepeille, niin tämä nyt on ihan täyttä roskaa. Esimerkiksi keravalaiset opettajat sitten sanoo anonyyminä tästä tilanteesta, että et, tota, ollaan aluksikin, tämä ei ole kauhean suosittua, oppilaat ei tykkää tästä eikä opettajatkaan jaksa, mutta myös, että olisimme voineet itse toteuttaa vastaavat hankina murto hinnasta. Keppejä tilattiin liian paljon joka Sille keravalaiselle lapselle tilattiin oma keppi, pusseja liian paljon. Ja, ja tota, kun muut liikuntavälineet on koulussa rikki, niin nyt se raha on sitten ja se liikkumavara on käytetty näihin keppeihin, kun olisi voinut ostaa jotakin aidosti hyödyllistäkin. Ja se, että opettajat olisi itse voinut toteuttaa vastaavat hankinnat murto-osalla hinnasta, on ihan totta. Mä nimittäin perjantai-iltana lueskelin tästä tätä uutista ja huvikseni kysäsin Hattulan puulta yhdeksän aikaan perjantai-iltana, että Paljonko mä saisin tuommoista 18 millistä höylättyä pyöräkeppiä tuolla 23, anteeksi, 28 000 ja hiluilla, ja sillä saa noin 23 200 metriä. Kun tuo pätkitään 1,4 metrin palasiksi, niin se tekee noin 16 500 keppiä. Varmaankin olisi riittänyt koko Suomen koululaisille tuommoinen määrä keppejä. Oikeesti. Ja taas tosiaan alle 10, yrittäjä vastasi alle 10 minuutissa, tämä koko tilaus olisi tehty karkeasti alle tunnissa ja, ja tota, toimituksen kanssa. Ajatelkaa, lapset olisi voinut puutyötunnilla sahoon nämä kepit sopivik, sopivan mittasiksi, hio vähän reunoja, pyöristää reunoja, jos niihin nyt olisi jotakin pinnotetta haluttu laittaa, niin sekin olisi onnistunut. Mutta nyt tästä päätettiin maksaa 100 000 euroa, jotta kaikki maksais. Uh, mahdollisimman paljon. Uh, kiitos Hattulan puulle, en nyt yleensä mainosta, mutta ripeitä toimintaa ja toimintaa yrittäjävetoisessa hommassa. No yrittäjävetosta oli myös nämä, tuota, ostetut uh, ja ja katsoin tuosta nopeasti YouTube-haulla, niin on keppijumppavideota ilmasta ihan joka lähtö, muutaman minuutin harjoituksesta puolen tunnin ö, isompiin harjoituksiin, ei tästäkään ollut mitään järkeä maksaa noin paljon, ja kerran vaan nyt harkittiinkin keskeyttävänsä tämän mä en tiedä onko siinä mitään isoa itua, mutta ehkäpä olisi hyvä semmoista pientä isereflektiota harjoittaa ö, kunnassa, Erityisesti sen takia, että tässä on kierretty hankintalakia. Tämä yli 100 000 euron hankinta on pätkästy kahteen osaan, jotta päästään tuonne kilpailutusrajaan alle, joskin molempia yrityksiä pyörittää sama yrittäjä Matti Westman. Ja Westman on ollut nyt uutisissa ja uutisotsikoissa kertomassa, kuinka häntä nyt ei asiasta voi syyttää. Ja mä oon ihan samaa mieltä, kyllä vastuu on Keravan kaupungilla ja vastaavalla viranhaltijalla, joka on tämmöisen tilauksen tehnyt, mutta kiistattaa osoitan sormella myös yrittäjä, joka ehdon tahdon lähtee tämmöiseen järjestelyyn, jossa äh, tuota, aika selkeästi kierretään hankintalakia. Sen vastuun yli eikä ympäri yrittäjä ei äh, mitenkään pääse. ja, ja tuota, Tämä toimialajohtaja Tiina Larsson Keravalta vielä selitti, että, että koulussa ja opettajien keskuudessa oli aiheesta käyty keskustelua, että innovatiivinen hankkeemme oli hyvin vastaanotettu. Mutta ilmeisesti ei kuitenkaan ollut. Ja en mä nyt näe, että mitä ihmeen innovatiivista on tämmöisessä ylettömässä tuhlailussa. Koko tämmöiset taukojumppahommat hommat olisi pystytty toteuttaa myös nollalla eurolla ja kepi 4000 kappaletta olisi pystytty hankkiin muutamalla tuhannella eurolla, jos olisi ollut minkäänlaista innovaatiota. Olisi laitettu lapset itse sahomaan nämä äh, tuota, pyöräkepit kuntoon hiomaan ja niin edespäin tai niin kuin sanottua menty vaikka opettajan johdolla lähimetsään, äh, sieltä vesurilla hakattu itselle äh, tuota, pajut ja sitten tehty niistä sopivan kokoiset kepit. Ei tuommoiset alakouluikäiset äh, tartte mitään kustomoituja keppejä äh, taukojumppaan. Näin niinkö kansanedustajana vaan halusin ottaa tämä esille, vaikka kerava ei mun tontille kuulukaan, niin ajatuksen tasolla, että mua ärsyttää, että aina kun puhutaan valtionosuuksista kunnille ja muista tulonsiirroista kunnille, niin alkaa valitus kunni, kuntakentältä, kuntaliitosta ja muualta, että kun valtio ei anna riittävästi rahaa ja on näitä tehtäviä, ja niin näin päin pois. Mutta tämän tyyppisiä juttuja tulee harva se viikko esille, ja mä väitän, että kunnissa kun vähän mietittäisi sitä rahan käyttöä, niin ne kuntien alijäämät ei olisi ollenkaan niin hankalia peittää että kuin ne nyt tällä hetkellä tuntuu olevan, tai että aina joutuu valittaa sitä, kun ei ole rahaa. Käytetään rahat siellä kunnissa viisaasti, niin kyllä ne rahat riittää järkevin ja hyviin ja toivottaviin asioihin. Mutta näillä terveisillä tämän pidemmittä puhetta tähän. Palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.